Joo, tehdäänpä pari korvakorut näin jouluaikaan. Nyt on vähän myöhäistä, mutta no, ensi vuodeksi sitten. Näitä hoppeisia ostin tai tilasin suoraan noita valmiita. Sitten on noita rinkuloita, millä yhdistää niitä. Sitten on myös kultaisia. Varmoin vuoksi on sitten nuuta, josta voi itse väännellä. Sitten on taustoja, joilla kiinnittää. Palloja, näistä tehdään erilaisia. Ja kulkusia. Tehdäänpä niistä. Seuraavat korvikset.